Näillä vinkkeillä sä onnistut. Ehkä suurin virhe, mihin mä törmään mun työssä, on se, että ihmiset rupee heti muuttaa täysin päälailleen omaa arkea, kun ruvetaan tekemään elämäntapamuutosta. Ennen ei ole käyty yhtään salilla ja nyt käydään yhtäkkiä 5-6 kertaa viikossa salilla. Ennen ei ole juostu ja nyt aletaan vetää 10 lenkkejä. Ennen on syöty 2 kertaa päivässä, nyt yritetään syödä 6 kertaa päivässä. Tuttu syömään ehkä vähän enemmän einesruokaa, yhtäkkiä syödään ihan täydellisen ruokavalio-ohjelman mukaan. Eli niin kuin huomataan, niin eihän se voi toimia. Liian moni asia muuttuu. Sun täytyy saada myös onnistumisen kokemuksia. Sen takia lähdet tosi maltilla liikenteeseen. Nosta treenimäärä esimerkiksi, että sä käyt 1 kerran viikossa salilla maks 2. Noudata sitä muutama viikko. Sitten kun sä oot saanut sitä energiaa ja fiilistä, niin sit sä voit pikkuhiljaa nostaa sitä. Ruokavaliossa sä voit keskittyä siihen, että sä syöt 3 kertaa päivässä suht perus kotiruokaa. Kun sä teet tämmöisiä pieniä tekoja kuukaudesta, vuodesta toiseen, niin jossain vaiheessa ne asiat tulee muuttumaan isosti. Mutta se vaatii aikaa. Eli malttia ja 1 asia kerrallaan.